Hei vaan kaikki! Nyt on tosiaan vuorossa tää Puutorin esittelyvideo. Ja mä ajattelen, että mä nyt annan teille ensin vähän tällaista niinku yleissilmäystä. Ja yksi syy siihen, miksi mä aloitan tämän kuvaamisen täältä, on se, että tältä paikalta alkoi 4. syyskuuta 1827 Turun palo porvari Helmanin talosta kaupungin pohjoiskorttelissa. Ja siitä tuli tosiaan toissapäivänä täyteensä 198 vuotta. Ja sitten kun 2 vuoden päästä tulee täyteen se 200 vuotta, niin mä ehkä sitten teen siihen liittyen jonkun pidemmän videon. Mutta nyt sitten, niin palataan tähän Puutoriin ja mun on valitettavasti mentävä tuolta kadun päästä suojatien yli, jotta mä pääsen turvallisesti tonne Puutorin puolelle, enkä jää vahingossakaan auton alle. Mutta tosiaan tää Puutori, niin se on noin 100 metriä kertaa 40 metriä. Eli sillä on pinta-ala noin 4000 neliömetriä. Ja tää Puutori, niin se rajautuu koillisessa Aninkaisten katuun. Ja sitten tässä Kaakossa, eli tällä kadulla, niin tää on Maarian katu. Ja sitten lounassa se rajoittuu Praahen katuun. Ja luoteessa Sibeliuksen katuun. Ja se Sibeliuksen katu tosiaan menee noiden kerrostalojen edestä. Ja Puutorillahan ei ole enää nykyään mitään kauhean säännöllistä toritoimintaa. Mutta on siellä silti joskus jotain tapahtumia ja niistä lisää myöhemmin. Joo. Joo. Niin. Mutta Puutorin tässä päässä on joka tapauksessa tällainen ystävyyden puisto. Ja toi patsas tuolla, niin se on tällainen Turun ja Göteborgin ystävyyden kunniaksi pystytetty pronssinen patsas, kun ystävyyssuhteet solmitaan. Ja se on Väinö Aaltosen suunnittelema. Ja patsas on pystytetty vuonna 1955. Joo. Ja niin. Ja mä näytän ton patsan kohta tarkemmin, kunhan mä pääsen vielä tän toisen suojatienpätkän yli. Joo. Ja toi patsas on tosiaan valmistettu pronssista. Joo. Joo. Ja eli tässä näin. Ja tähän väliin heitetään semmonen pikku vinkki, että hei, jos sä pelaat Pokemon Gouta, niin tässä lähettyvillä on 1 Pokemon Go-sali ja muutama Pokestoppi. Joo, mut siitä ei sen enempää. Joo. Ja mun mielestä tää patsas on kyllä ihan kivan näköinen. Joo. Ja täällä Puutorin ympärillä on kyllä kaikki niinku erikoisliikkeitä. Että tossa on esimerkiksi tommonen Sura Kebab House ja tollanen wellness-kartano. Joku, en tiedä, joku kauneudenhoitoyritys. Ja sitten Apuvoima, Hunaja Works, rekrytoinnin ammattilainen. Ja seuraavaksi sitten vähän historiaa. Eli tää Puutori oli 1800-luvun alussa vielä tällaista kaavoittamatonta joutomaata. Ja vasta perustettu kauppatori sijaitsi sen verran lähellä, ettei tällaiselle uudelle torille oikein nähty tarvetta.
Ja koska tässä ympärillä on asutusta, niin tälle aukiolle kerääntyi 1800-luvun kuluessa kauppiaita. Ja 1870-luvulla puutorille siirtyivät vanhojen vaatteiden kauppiat, jotka oli häädetty pois silloiselta Aurakadun, Venäjän kirkkokadun ja Puolalan kadun rajoittamalta autiolta tontilta. Torille tuotiin 1800-luvun lopussa maaseudulta myytäväksi myös puutavaraa. Sen vuoksi vuonna 1897 Aninkaisten toriksi nimetyn aukion nimi alkoi muuttua kansansuussa puutoriksi. Ja siitä siis tulee tämän puutorin nimi. No. Ja sitten 1900-luvulla tänne puutorille valmistui Turun ensimmäinen linja-autoasema. Ja sitten kun uusi linja-autoasema valmistui reilun korttelin päähän tohon suuntaan, niin sitten kaukoliikenteen bussit siirtyi sinne. Ja mähän on esitellyt sitä linja-autoasemaa tuossa kesällä yhdellä toisella videolla. Ja tässä tosiaan myös pääsee tuonne Louhen pysäköintihalliin. Ja tässä on yksi sisäänkäynti. Joo. Ja sitten tuolla tiilirakennuksen kohdalta ajetaan autot sisään. On toi matala tiilirakennus. Ja sitten vuonna 1902 tänne puutorille rakennettiin vaakahuone. Eli se on tää pyöreä rakennus tässä näin. Ja rakennus korvattiin sitten uudella vaakahuoneella 1933. Ja siitä tuli tällainen yleinen käymälä, eli vessa, vuoteen 1986 asti. Ja nykyään tässä rakennuksessa toimii ravintola nimeltään Puutorin vessa, joka avattiin vuonna 1997. Eli mä oon sinä vuonna täyttänyt jo 6 vuotta. Joo. Joo. Joo, ja vaikka tää Puutori on nykyään tämmönen niinku kaupunkiaukio, niin täällä järjestetään jonkin verran tapahtumia. Suosituimpia ovat Turun taiteiden yön tapahtumat ja sitten kesäinen tällainen kirjamyyntitapahtuma Booktori sekä Puutori Blues. Joo. Ja tässä on tosiaan sit myös näitä bussipysäkkejä, että toistakin menee Orikedolle bussi. Joo, ja tosiaan niin tästä sitten, niin tuolta menee 401 ja 402. Ja tässä sitten menee yksi bussi Ruissalo ja sitten vielä Naantaliin ja Kaanaaseen. Ja noin 401 ja 402 menee Ilmarisiin Liedoasemalle. Joo. Joo, ja sitten mitäs tästä Puutorin ympäriltä vielä löytyy muuta mainittavaa, niin no tossa on Hese Döner Kebab Gyros. Et siitä oli vielä viime vuonna ihan normi-Hese, mistä ihan nyt normi-Hese-aterioita, mutta niitä ei saa enää, tossa nykyään vaan kebappia. Ja sitten tuolla toi korkeampi rakennus tuolla Puutorin vessan takana, niin se on toi konserttitalo. Ja sit toi punakattonen talo, niin se on Turun Ammatti-instituutin yksi koulutalo. Et siellä oli ainakin niinku ompelupuolta ja oliko se kosmetologipuoli kans. Ja nyt en muista, että mitä kaikkea muita aloja siellä oli, mutta ne oli ainakin mitä mä mainitsin. Ja niin. Ja sit linja-autoasema tosiaan on tuolta niinku nurkan takana, kun mennään tosta mäkeä alas. Ja sitten tässä lähellä, mutta sillä et ei nyt ole näkyvissä, niin
on Turun synagoga. Kun silleen, että vedät tuosta Prahenkatu tonne oikealle, niin siinä tulee sitten kohta vastaan se synagoga. Että sen rakennuksen kyllä sit tunnistaa. Ja sitten tässä rakennuksessa on toi Turun seudun osuuspankin yksi konttori. Joo. Mutta tällaista tällä kertaa. Ja tästä videosta tuli pari minuuttia pidempi kuin mitä mä odotin. Mutta se ei mua haittaa yhtään. Ja olisi tosi kiva, jos laittaisit mun kanavan tilaukseen ja kävis painamassa sitä tykkää-nappia. Niin sit mä näen, että tämmöisissä videoissa niinku tykätään ja että me halutaan nähdä joskus lisääkin. Mutta tällaista tällä kertaa ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Heippa!